Moi, olen Jafar Ben-Booker, olen 32-vuotias ja olen kotoisin Marokosta. Um, olen pitkä ja minulla on tymmät hiukset ja lyhyt parta. Ja minä käytän silmälasit. Olen ystävällinen ja rauhallinen. Tykkään hingata saman henkinen ihmisen kanssa. Olen valmistuin englannin kielen kirjallisuuden Marokossa ja nyt mä opiskelen suomen kielen ja työelämätietoja kalimatiaksen kotoutumiskoulutuksessa. Lokakuussa minä aloitin uuden alan koodausopinnot. Vapaa-aikana ja harrastukset minä tykkään videopelejä pelaamista ja soitan kitaraa, käyn lenkillä ja laulan ja laitan ruokaa. Minun perheeni asuu Marokossa. Minulla on isä ja äiti ja 2 siskua. He rakastavat kieliä sama kuin minua. Minä rakastan laulaa englanniksi ja arabiaksi ja opin jatkuvasti uusia kieliä. Ongelmani on yhdistää koodaus ja luovuus. Kiitos. Moi moi.